renki lähti korjaamaan marjasatoa Pentti Linkolan puskista Valkeakoskella. Ekofilosofi Linkola elää kuten saarnaa vaatimattomasti vähän energiaa ja luontoa kuluttaen. Mutta täydellinen ei ole hänkään. Päivän päätteeksi renki ja isäntä tunnustivat toisilleen ekosyntinsä. Joko se rengin paikka on täytetty? Heipä hei. Hauska nähdä. No, joo, kyllä mä nyt alan harvoin vierasta. On semmoista vierasta, joka tulee töihin tänne. Niin. Tässä näet heti yhden työmaan, että kunhan nuokin tuosta saat ämpäreihin, niin on 18 pensasta yhteensä. Kun ajattelin vähän semmoista, kun mä tänne tuli, että miten tässä sinunkin suhtautuu, että tästä saa ajatella, että anteeksi, että olen olemassa. No kaikki ihmiset voi pyytää tätä anteeksi kyllä ylikansoituksen maailmassa, mutta toistaiseksi. Se on ainoa ongelma. Niin, ja se tietenkin on. Kaikki muut on siitä seurausta. Tuossa kirjan lopussa sitten, niin siinä on semmoinen kunnon julistus, voisiko elämä voittaa? Niin, millä ehdoilla niin. Niin, niin. Ootko nää nyt ihan tosissaan? No kyllä se tuolla lailla tietysti, jos tuohon mentäs. Niin. Mm. Mitäs siinä tuossa sun maailmassa, mikä nyt olisi sellainen toimiva, niin minkä tuossa lopussa sitten julistan, niin saisiko siellä meikäläinen esimerkiksi ajaa moottorivene läpi Tijärveselle? No ei varmasti. Eli moottori pois. No se on nyt semmoinen jo. Pitäisikö mun luopua mun vanhasta kissasta, joka on oikein jaksanut tuon itto ja ihailla auringonlaskua mun kanssa? Saako se vielä olla? Kunhan ei uutta tilalla. Sä vääntää nyt tosta sitten. Ei toi nyt kovin loistavalta tunnu, mutta se on sitten aika tarkka tää pituus, koska siihen ei pala sitten taas, taikka jos on liian pitkä, niin ei mahdu hellaa, eikä noihin uuneihin. Mullahan on noita 5 eri lämmityslaitetta täällä. Olisiko tossa? No, on taas vähän lyhyt, pikkusen tän. No siitä, se on varmaan hyvä. Tässä sä oot hakaa kyllä. Osut mun hänen kytärkään. Tämä on vielä erinomaista hernesoppaa. Vieläkin muistan semmoinen, mistä mä nautin sanomattomasti, kun ovi oli lukossa ja mä koputin sinne ja sitten sieltä kuului semmoinen oikea viina- ja tupakan syömä rämeä naisääni, että kuka siellä lipevästi esitin, että joo, mulla olisi täällä hyviä tuoreita kuhia ja eli pikkuinen taidetauko ja sit sieltä kuului, että painu helvettiin. Nautoin koko kotimatkan. Luopioinen kukki ja Vekunasaari. Vuolijoen huvila. 14.6. saunan ullakolla poikaset. Ei voitu lämmittää lauantai-saunoja 3 viikkoa. Hyviä, nyt sinä tuli paatti, niin mä pääsin katiskallekin sitten. Jos sä istuisit pyrstöllä siellä peräturvalla, niin sä saisit jalatkin ylös. Kiitos. Tämä on kunnia. Ole hyvä. Mutta on täällä jotain siis, jotakin semmoista herättä,
että sä oot niin armoton ja sä oot aivan ehdoton. En voi väittää, etteikö se olisi oikeassa. Mutta et sinäkään ihan täydellinen ole tässä, jos sä ajat sitä ehdottomuutta ja armottomuutta. Sinä kerrot ensin syntisi minulle ja mä arvostelen ne. Sitten mä kerron omat syntini sulle ja sä sanot niitä suorattuna. Tämä paperin kulutus, että sehän mulla on valtavaa. Mä tilaan sekä saan ilmaiseksi että tilaan varmaan liki 20 tuommoista erilaista aikakauslehtiä. Ja sitten itse kirjoitan näitä lintuhavaintoja aina 500 A4 riisiksen, sitä sanotaan, pakka toisensa jälkeen. Joo, mitäs muuta? Ja silloin kun tämä puhkesi, tämä ykköstyypin sokeritauti, niin sitten pitää tyytyä siihen jo. Että se oli nyt sitten sinetöity tämä elämä, mutta mä rupesin kuitenkin käyttämään insuliinia, niin venkäämään vastaan ja käyttämään insuliinia ja pitämään itseäni hengissä. Mm. Joo, no entäpä se on, vielä? No onhan sekin, että mulla on kaksi lasta. Polkupyöräkin on teollisuus tuotannolla tehty. Ja tietysti kävellä konttiselässä ja sitten käytän linja-autoja, junia ja laivoja. Että sitten näet millään raskin luopua noista taloa ympäröivistä puista ja kasveista, jotka pimentää tuossa pirttissä. Sä joudut käyttää sähköä siihen valaisuun. Niin. No, haluatko kuulla, mitä mieltä mä oon? No niin. No ei paha. Niin oli puhe. Että no ei ole paha. Ei ole hirveä. Että kyllä sä ihan esimerkillisesti oot kirjoittanut hyviä kirjoja ja puhunut hyviä asioiden puolesta ja täällä kärvistelet täällä pusikossa. Elän täällä huomattavan mukavasti. Niin. Haluatko kuulla nyt, mitä mulla on? No joo, ne mahtaa olla niin karmeita, että kestää, mitä mä kuulen. No mulla on vanha auto. Mulla on kaksi vanhaa kissaa, lasikuitun veneen, vanha pieni moottori siihen veneen. Tämä on sähkö, lomaa mökki, se on pikkuinen, se on ihan pikkuinen, ei ole iso. Kävi eilen Mäkkärissä, kun mä tänne Tampereen tulin. Mulla oli hirveä nälkä ja mä olin, mutta en välttä mukaan. No, elikkä saanko mä nyt tämä ympäristötuho syntyni anteeksi? No, sä aika paljon anteeksi, että mä oon sen. Sen mä panisin kyllä sen venemoottorin pois sieltä. En tiedä. On se kuule niin mukava kuule jos. Mm-hmm. No niin, no ei auta. No mutta Pentti, oli kyllä kunnia käydä täällä ja tutustua sinne. Kiitos itsellesi. Joo, oikein hyvää jatkoa. No, samaa. Hei. No, hei.